That never ceases to amaze me. Hyvät katsojat ja kuuntelijat, täällä sitä ollaan matkalla Ahvenanmaalle. Slotsbanan Ålands Golfklubbet kutsuu. Mappe ei ole nyt mukana, koska Mappe ei pidä Ahvenanmaasta, eikä pidä sipseistä, mutta me pidetään sen sijaan. Sen takia meillä on jääkiekkolegenda Janne Pesonen mukana. Tervetuloa mukaan. Kiitos, kiitos. Jannehan meidän ohjelmassa on vilahellut aikaisemminkin, eli pelkin video, JVG-reissu. Siellä oltiin Pessin kanssa dominoimassa sitä paikkaa. Pessi, kerrotaan nyt vähän katsojille sun golfhistoriasta ja näin päin pois. Ilmeisesti kuitenkaan et ole mitenkään super kauan pelannut golfia. No ei, olisiko 2017 aloittelin ja alkuun pari vuotta vähän vähemmillä kierroksilla, mutta sitten kun pelihommat loppui, niin sitten lähti käydä jyrkkään nousuun ja kyllä kärpänen puras aika voimakkaasti. Ja kyllä, mitä mä sanoisin? Semmoinen 80 kierroksesta parhaimmillaan, olisiko tänä kesänä joku lähelle 50. Okay. Ihan jes. Jos saisit valita, niin olisitko kalastamassa Torniojoella vai pelaamassa golfia Las Vegasin Shadow Creekissä? Aika pahan laitoit. Sopivassa suhteessa kaikkeen, niin mä tykkään siitä. Että yksi hyvä kalareissu vähintään kesään ja no golfreissuja pystyy ehkä useamman heittää sitten, että kalareissulla on vähän enemmän useimmiten sitä säätämistä ja järjestämistä. Että ehkä silleen just, että molempia vähän pääsee tekemään, niin kaikkein paras. Mitkä on sun vahvuudet golfissa? No rautapeli. Noniin. Ja vetsit toimii kyllä välillä aika tosi hyvin. Tämä on selkeä homma. Vetseille kun päästään, niin kahdella kuppiin. Noniin. Se riittää. Kyllä. Eli me lähdetään nyt tutustumaan Ahvenanmaan kenttään myös. Eli pelataan kisaa, tutustutaan siihen paikkaan. Viking Line hienosti järjestänyt meille tämmöisen matkan. X-Pililta saatiin iso autolainaa ja sitten Ålands Golf Club järjestänyt kaiken muun. Niin kyllä se on nätti lähteä kuulkaa dominoimaan sitä. On mukava lähteä tutustumaan. Joo, ja pakko vähän hekumoida vielä, että mä oon noin pari vuotta tässä ollut niin kuin suunnitelmissa, että milloin pääsee Ahvenanmaalle pelaamaan. Ja nyt kun se mahdollisuus avautui, niin kyllä on niin kuin aivan loistavaa. Tätä on venat. Hienoa, että kannattaa odottaa. Lähetä pelaa. Lähetä. Welcome till Suomi. Baltic Storm, starting right now. Tai siis muutaman minuutin päästä. Juha. Kello on 10.16, aloitetaan vitosväylältä. Ja Pessi, mitkä on tunnelmat? Ollaan vähän haettu lämpöä, on rangeit, on eväät, on juomat, sämpylät. Kaikki vähän niinku vimpan päälle. Onko jopa liikaakin? Ei oo. Kyllä mä luulen, että nyt alkaa niinku tunnelma olla niinku viritetty kohilleen. Ja ihan mahtava meininki täällä, kyllä loistavaa. Ihmiset on innoissaan ja hyvällä mielellä, niin kyllä tässä niin itsekin vähän
puttigriinillä aika lupaavan näköisiä pelureita vastassa, että pitää varmaan ihan oikeasti yrittää tosissaan, jos meinataan pärjätä. Mä katsoin, että onko senkin vähän niin puoli vakavissaan. Niin, joo, mä vähän yllätyin. Me ei ole niin ainoita, jotka haluaa voittaa tämän. Tässä hyvä huomio, että pelataan takatiiltä. Että tämä on selvästi vähän niin kuin, ja kun katsoi tuossa rangella, niin aika laadukkaita swingejä oli. Oli tämä on varmasti niin kuin, tämä on tarkoitettu varmaan sellainen laadukkaille pelaajille, niin kuin me tietysti ollaan. Joo, kyllä, juuri näin. Sen takia meillä on täällä ammattilainen, maailmanmestari ja vahtimestari. Lähdetään pelaamaan. Ja kuvaajamme Jussi tietysti myös kisassa mukana. Eli kuvaajamestari. Neljä hengen scramble tosiaan homman nimi. Ja mehän käytiin, tämä pakko mainita, että King of Åland, eli tämän ProShopin pitäjä Andy, näytti meille eilen tuossa sievästi iltaa, eli käytiin parilla olusella, että jännitys katoaa. Ja... Tai sanotaan näin, että hyvin nukuttu yö. Kyllä. Bodypatteri näyttää 7. Hei. Rakkaat ystävät, muistakaa laittaa kanava tilaukseen ja kertokaa kavereille ja nauttikaa tästä videosta. Tämä on niin hieno kenttä. Me ollaan niin oikeasti ihan superfiiliksissä, me ollaan täällä ja nyt mehän päästään näyttää teille, miten hieno baana tää on. Vitosväylä, sinne mennään nyt. Yes. No niin, eli vitosväylä, par 5, on mentävissä. Jussi löi eilen tähän semmosen, että siitä olisi kyllä pystynyt hyvällä lyönnillä jatkaa suoraan toisella greenille, mutta saa olla tosi hyvä avaus, jos siihen päästään. Tähän tuuletaan mentävissä kolmella päällä. Ja sitähän me yritetään. Just näin, ja sittenhän birdie. Mutta hei, Jussi. Kolmella päällä ja yksi alle. Hei, hyviä lyöntejä. Hyviä lyöntejä, let's go. Come on, ja Jussi. Tuosta niin kuin kallio ylihän se pitää lyödä. Siitä se niin kuin on sille. Kiitos, Jussi. Come on. Meillä on pallopelissä. Hieno veto. Aivan loistava. Kiitos. Come on. Siitä lähtee. No jatketta. Ja wow. Ei mun tarvitse lyödä. Hyvä Juha. Hieno Juha. Kiitos. Osu keskelle mailla. Ihanne paikka. Tähän ihan keskelle. Tähän. Ihanne kohtaa lavassa. Scramblessa parasta, kun joku lyö kentällä, niin voi itse hukata pallon. Kama pessi. Aja. Liian matala. Johoho, mutta poistuu. Tuo olisi kuivalle kelille ollut aika tappo tuonne alamäkeen vielä. Vuosaare, kun keskikesä tuolla, vittu se meni sun 800 metriä. Ammattilainen. Kanta, kyllä tullaan sieltä. Nyt on vaikea valita, millä hyvällä mennä. Pallolla jatketaan vittu. Kyllä mä sanoin, että tuosta nimittäin pystyy yrittää. Kesällä oltaisiin oltu tästä ja 50 metriä pidemmän. Hei niin, katsojillekin tiedoksi, että tässä kisassa on semmonen, että jokaiselta pitää käyttää 4 avausta. Eli aika paljon. Siinä vaan 2 semmoista, mitkä niinku jää tavallaan sitten... Roikkumaan. Niin. Sekin on haaste. Kuvaajamme Jussi, pallo siitä. Oliko mun avaus? Ei, mitä? Mun avauksella mennyt. Okei. Okay. Mä otin sen matkaa tosta mukaan. Missä mulla oli? 20 metriä muun takana. Lyhyt. Se oli vähän lyhyt paska. Mitä Jussi? Luulitko, että sun avauksella jatket? Tappa vittuussa. Mitä oli? 2.20? Keskelle. Kello. Aika lailla. Mä haluaisin lyödä tohon bagin kohdalla. Tuo 190 on toi sininen bagi tossa suoraan edessä. No siis periaatteessahan paras paikka olisi olla tuo, missä noin 2 bagia, tai niin kuin toi keskimmäinen bagi on. Niin, niin sieltä suunnasta tonne lipulle. Sinne on 200. Et niinku missi tonne oikeelle. Kato! Vittu se pani hyvällä. Ei vitsi. Jumalauta on hyvä. On niin vitun hyvä. Hieno lyönti Jussi. Tää lyönnin jälkeen päästään ottaa tommonen pikku tuuletuskamera. Aina se onko onnistuu. Hieno lyönti. Hei kiitos. Ei mitään, spoonia käteen. Toi on niinku jos me missataan nyt me kolme vaikka, niin toi on erittäin hyvä paikka. Eihän me missata. No eihän me missan. Wow, tule sieltä. Vähän kesy oli, mutta... No se on aika lailla just siinä, mitä mä tarkoitin. Joo. Ai, ai. Vähän vuotaa. Ei vuotaa. Oho, no hei, mä ajattelin, että sinne suuntaan me ollaan menossa. Joo. Ei. Nyt, aja. Ole. Aja. Ei, kun... Ei vuotaa kun vähän. Se on ihan tuonne vuotaa. On hyvä sekin. Hyvä kundit. Nyt vaan mietitään, että onko Jussin pallo vai mun pallo. No, on niin positiivinen ongelma, että niin paljon hyviä lyöntejä, että ei tiedä mistä valita. Kyllä. Axelsbro. Tuo Juhon pallokin on itse asiassa tosi hyvä. Täältä suunnasta meillä on niinku tasainen kriini tuossa. Joo. Ja lokakuun puoliväli ja yli 10 astetta lämmintä ja aurinko paistaa, niin voisi olla huonommakin asiat. Vaan se oikea breikki se on. Kriinit on jyrätty ja on muotoa, on liukkautta. Ihan täydelliset. On hyvä. Aika on hyvä. Pitkä. Ei ole kuin pitkä. Pitkä se on. Vähän pitkä. Se oli toinen kylkkäri.
Älä mitään. Nyt sano mitään. Se voi olla ihan... Ei, kusä. No, mutta siinä oli niinku, se oli vähän duffi, mutta... Vähän. No, meillä on onneksi Janne Pesonen, joka on tunnettu pehmeistä käsistä. Kyllä. Ja huonoista jutuista. Tää on just se linja. Kuhmon CV Ballesteros. Ei tsekko. Hieno, hieno. Hyvä. Vähän pitkä, mutta ihan superveto. Pessi. Come on, Jussi. Wow. Osu! Ei. Hyvä Jussi. Hyvä oli. Kyllä sitä yritettiin. Tää riski me otettiin, kun tultiin, mutta tää oli ihan ylivoimaisesti paras suunta tulla. Oli ehdottomasti. Toihan olisi ollut ihan kauhea. Se voi olla oikea reuna. Joo, se on oikea reuna. Mä paan tän säkkiin, niin teidän ei tarvi. Joo. Oi. Meni kauas. Alamäki on tehtävissä. Miten toi ei kääntynyt? Mikä pusku! Se oli pusku. Jussi, lyöntiä ei ole vielä tällä reillä käytetty, niin nyt olisi aika. Käytetään hienosti. Niin. se on sisällä jo käytännössä. Hyvä Jussi. Kyllä. Kyllä. Kyllä! Kyllä! Vamos! Clutch! Yes! Vamos, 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 vamos! Hyvä me. Clutch Jussi tuli sieltä. Sieltä heti tehtiin kärkeen birdie ja nyt hypätään tonne väylälle numero 7. Kantaslaissi. Ohohoho, se on ainakin. Oli hyvä. Päästään ehkä availemaan sun pallon. Thanks, thanks. Se ei oo huono putti. Aika hyvän näköinen on. Kyllä hieno paikka tää. Perustettu 80-luvun alussa tää mesto. Täällä on tosiaan 2 18 reikästä kenttää ja 1 par 3 kenttä. Ehkä 6 reikäinen tai jotain. Niin tää slotsbaana on se hienointa uusittu ihan vasta. Ja sitten on toi kuusbaana. Muus Manninen siellä vahtii. Äsken tehtiin tosiaan tuohon kutoselle aika tiukka paari. Tärkeä. Tärkeä paari, ollaan -1 edelleen ja 7 väylä, 208 metriä. Par 4. Drivea pöytää 232 metriä. Vieno myötä se länsituuleen pitäisi laittaa, että yhdellä päällä. Ja tässä vaiheessa voi sanoa, että lipun paikat on sitten todella kireet, että Baltic Storm. Kyllä. Nimensä mukaan se on haastava kiso. Onneksi ei hermot on vielä. Ei oo. Pikku vittu saatana tuli, mutta ei mitään. No niin, Jussi. Taustalla Moose Manninen. Vasemmalla. Seuraavana J. Valvio. Siitä tulee hyvä. Huola bun. Onko siinä se draw? No. Hirmu loikka vielä. Se ei ole kaukana greenistä. Se on liikaa. Sinne. Just tuuli. Sinne mistä mun pallo ei eilen löytynyt. Ja seuraavaksi tiillä. Jäälin hirvi. Muus. Laitto ihan virheettömän vedon. Se on varmaan bunu henkinen, mutta on hyvä. No sieltä löytyy. Se tulee ole loistava. Hieno veto, Juho. Thanks. Kama. Where is my tea? Englanti ja ruotsi aksentti. Oh. Se oli se tarjoilija eilen, englantilais-ruotsalainen, eli oolandilainen, niin siitä tuli tarttuslangi. On kyllä makea keli. Aivan siis mielet. Vaikka blosaa vähän, mutta ei haittaa. Tämmönen syyskeli lokakuun puoliväli. Juu. Tuolla on greenin vieressä oikealla Juhon pallo. Yes. Minun pallo on melkein jos greenin. Näin oikein. Hieno lyönti Juho. Tää on mun pallo ja Juho on tuolla. Joo, greenillä. Kato, joo. Greenillä. Se on tullut siinä alas. Mutta ei oo perkale hele. Perkale. Pessi! Häh? Onko kantarellia? Ei, mutta kallove ei löyty. Semmonen huomio myös tässä, että nämä raffit on todella syvät. Eilen mä hukkasin joku 15 palloa, kun käytiin tutustuun kenttään. Ihan vaan sillä, että ne meni tonne raffiin. Miksi sä näin vaikeeseen paikkaan, Juho, löit me? Miksi sä löydät metriä pidemmälle? Vittu, käsittämätöntä. No en mä tiedä, mutta mulla on vähän semmonen fiilis, että se on kuitenkin helpompi kuin vaikka sun. Se oli muuten sitten ihan paskalyön. Mitä nää mun tsipit on? Aivan vittu saat. Älä nyt kato tämmöstä puhetta. Käytä saatana ihminen, onhan se perseestä. Oletko mennyt? Haluut sä? Mikä sulla on idea? No, Jussi, tee se. Eikun... Mä mietin kanssa, että tuota foree pitkin puttaa. Sadettaja oikealta puolelta. Aha, mutta se kääntää sen tuonne 5 metriin. Se niinku pitää puttaa tosi firmisti. Paljon
olisi tarvinnut, kun olisi ollut todella hyvä. Tuh. Pessillä on pehmeät kädet, ei ole mitään hätä. Noin. Kato, kato, kun se on taitava, se pistää sen reikään melkein. Maaginen lyönti. Oli kova. Olipa hieno. Hieno Pessi. On se Pessi kyllä. Ensi vuonna tourille. Saako jatkoa? Saat jatkaa. Oli lähellä. Oli hieno. Vaario saletti, sen voi merkkaa siihen. Joo. Se oli ehkä snadi työntö, en tiedä, mutta. Joo. Se on melkein rekupi vasen reen. Just niin. Puskin sen kovana. Come on, J-man. Se on aika suora joo. Niin. Mä ajattelin vetää sen tohon ihan suorana. Miksi samasta on reiästä kuin mulla? Oi, oi, oi. Noni, clutch man. Clutch puttaa ja Jussi. Siellä on. Voi olla tuo. Miten se meni? Se on vasen reuna. Ehkä menetetty mahis nyt tässä, mutta toi oli ihan tehtävissä toi puhki. Niin oli. Olis pitänyt laittaa pöntä. Kyllä nyt jää yksi lyöntikenttä. Hyvä Juha. Siitä tulee hyvä. On menopallo. Hyvä Juha. Mä vedän tästä nyt, saadaan paarikortti. Hyvä. Jahas. Se on sitten, hyvät katsojat, 164 metriä. Väylä numero 9. Tää on ehkä tän kentän hienoimpia väyliä. Ihan ylivoimaisen hieno väylä. Joo, esteettisesti ihan super. Karsee myötätuuli. Pelaa joku 155. Niin ja täällä on erikoiskisa tänne. Erikoiskilpailu, lähimmäs lippua. Mitä se sanotaan ruotsiksi? Nair must haul. Eli kun sinun täytyy lyödä pallo reikään. Nair must haul. Noni. Käytämme molempia kotimaisia. Kyllä. Saanko mä lyödä? Saa mennä. Lennä. Nyt oli sit aivan vittu rajat nippanappaan jaksossa. Ede, ede! Perkelee! Mikä on ase? Rautaseiska. Noni. Onhan tää nyt kaunista, herran jästä. Duffi. On vedessä. Löntsistä. Mitä tärsyttää? Rauta Gabriel. Sehän toimii. Keskelle greenia vaan. Keskelle lippua. Kato, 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 kun on nätti. Valahti. Okei. Okay. Vähän enemmän vasemmalla, niin se on ollut jättebra, mutta nyt se oli intebra. Come on. Se aika hyvä. Ja sieltä tulee oikealle. Näin. Hieno Jussi. Come on. Hieno Jussi. Kiitos. Meillä on pelipallo siellä. On nätti väylä ja nätti veto ja nättejä. Ja mihin paikkaan vielä? Silloin kun tarvitaan, niin silloin toimittaa. Asteikolla 1-10, Juha, niin kuinka paljon suosittelet tätä Ålands Golf Clubia, kun katsoin? No, tätähän kuvaillaan sanoilla Östersjöns Golf Paradise, eli Itämeren Golf Paradise, ja sitä tämä kyllä toden totta on. Suosittelen lämpimästi varauksetta kaikille golfin ystäville noin 15/10. Aika kovaa. Kyllä, voin yhtyä. Mut meillä on itseasiassa ihan ok putti tuot Jussi. Hyvä. Hieno vettä. Kiitos. Joo ja saatiin Jussille avaus. Tärkeä sekin. Boom. Kyllä. Saatiin avaus multakin. Multa on nyt kaksi ja muilta yksi, eiks niin? Joo. Mikä tässä oli närmaste hole? Kato, onks siltä? 583. Okei, okay. Ei tarvi mittaa. Sopiiko tota lippu pois? Sopii. Vasemman kautta. Joo. Joo. Se on se eka pahin breikki on heti tossa Banksissa. Se ei oo huono. Aika hyvän näköinen on. Jäi vajaa. Ei, tuo hyvä putti. Hyvä Jussi. Se oli hyvä putti Jussi. Joo. Ja Jussin vasenta jalkaa kohti. Eikö oikeeta? Kato, menee siis. Mene. Go, go! Hieno putti. Mä vedän tästä nyt tapin, niin tästä saadaan paarikon. Hyvä. Hyvä Juha. Paari on taskussa, saa hyökätä. Joo. No ei, kun jäi kesken. Come on! Half. Kyllä. Half. Se on aivan kuin vaimo avioerossa. Half. Puolet. Saa hyökätä, niin painoin puoleen väliin. Kyllä saa. Ei mekään tarpeeksi. Meni breikin läpi. Se oli hyvä. Force, mutta... Mulla oli suunta, mutta ei force. Sulla oli toisinpäin. Ja matka jatkuu Joensuusta seuraavana väylänä. Paarin kanssa eteenpäin. Ei tullut feidi. Tää on ihan puu vielä, löytyy. Ihan pelissä näkyy täältä.
suuri yritys. Täällä 10 pöydipunttu. Ai ai ai! Mitä äijää, mitä äijää? Jessus, mitä äijää! Come on! Come on! Erittäin hyvä rolli. Näin! Hieno vettä. Thanks. Jenna, Sam. We drove this one on the green and made it par. 11. Very good. Erittäin hyvä. Hyvä oli. Oho, nyt lähti väärän linjan. Ihan väärän linjan. Looking good. Go on, sure. Vielä. Sure. Vielä. Ah, enjoy. Thanks for beer. Oh, it's too late. Enjoy. Thanks for beer. Hyvä oli jo. Mistähän vesi? Pödikuppi. Vitsi kovempi. Joo, mut siis toikin niinku munkin puntti tuolla, kun sun kovempi, niin se olisi niinku, se ei oo lähtenyt tän puolelle. Samaa, mulla oli kans niinku linja ihan oikee, mutta vittu kun... Paskat greenit, hyviä puttaajia on ollut. Joo. Hyvä ja me Jussia menekee hieno. Siitä vaan pitää toi baari laittaa. Come on. Kyllä on hyvä pöytä. Hieno lyönti. Hyvä Juha. Come on. Saatana, oli lähellä. Baari on saletti. Tervetuloa väylälle numero 14, missä 1300-luvulla rakennettu Kastelholman linna siintää tuolla horisontissa. On hieno väylä. Tilanne on se, nyt kun katsottiin pitkästä aikaa tätä tuloskorttia, niin ollaan näköjään -4 tuloksessa. Ja tota niin, seuraavaksi tässä pisin drive väylä. Längsta drive. Pitäisikö ottaa kuitenkin Pro V1 tähän? Pikku kikkailu siihen. Juho Manninen on selkeä ennakkosuosikki tästä porukasta. Ja mä vaihdoin tota, niin... kyllä pelipalloa ja otin pidemmän tiihtsan. I see what you're saying here. Ja me ollaan muuten tällä hetkellä 12 tässä kilpailussa. Joten panna hanaa ja 9 väylää pelattu ja puolet jäljellä. No niin. 2 birdia tehty ja händäri mukaan lukien niin -4. Young, wild and bogey free. Tässä alkukierroksen aikana vetäisin tämmösen vitamin repairin jälleen. Toimii aina, on ihana. On menopallo. Come on. On menopallo. Aja! Hyvä oli. Ei vaan riitä. Siihen se jäi. Hieno veto. On hieno. No, tästä ehkä availe sun pallon. Oho, vitsi kun osu tohon märkään. Hieno paukku. Thanks, thanks. Oli hyvä. Se on aika hyvä. Kyllä. Ei, se on ollut hyvä. Yritin power fadea, Juho Mannisen patentoitua. Jopa Dustin Johnson myös käyttänyt Juho Mannisen patentoimaa. No just mietin, että ei ole todennäköisesti kukaan ennen mua lyönyt kyllä power fadea. Eikä käyttänyt sanat. Is it time? Is it? Is it time? Is it? Me ollaan Jussikaan tossa vierekkä. Pessi avaus varmaan ehkä otetaan tossa kuitenkin. Multa on yksi käytetty. Mä vittu, tiedättekö mikä tuli mulla? Alitajuisesti tajusin, että nyt pitää käyttää jonkun muun, niin sen tonne mettä.
Kyllä. Ja mitäs meillä on avauksia tuonne käytetty? Multa 3, sulta 2, Pessiltä ja Jussilta 1. Ei, kun 3 on tota Juhaltakin, kun tuossa par 3:lla otettiin. Aivan, olikin, aivan, aivan totta. Äsken. Juho 3, Jussi 2, Pessi 1. Just näin. Ja nyt Pessi 2. Mehän ollaan aika hyvin tässä. Joo. Pisin drive väylällä. Otetaanko Pessiltä? Vähän kyseenalaista. Vähiten käytetty. Vähiten käytetty. Otetaanko? Niitäkö pieni palaveri vielä? Toisaalta arvostan kyllä, että luotto on, että niitä hyviä avauksia tulee vielä jatkossa. Kyllä. Ei kannata tuhlata. Pisin drive on tossa. Ei se paljon jää. 10-12 metriä. Ei se paljon jää. 2-70 oli tää drive. Se oli se pitkä tii pallonvaihto. Se oli se. Voiko lyödä? Saako syödä ruokasuus? Se on hyvä kysymys. It opens. Heinas. Öppet. Ingen fara. Tässä vaiheessa elämää lienee syytä ottaa Nokko Golden Era. Tarkoittaa, että kultaista aikakautta, jos ette ymmärrä ruotsia, eli norjaa, eli mitä tämä kieli nyt onkaan, englantia. Lennä. Se lennä on vähän se sama henkinen, mitä mulla on eilen, mutta se tuli läpi sieltä. Se jäi sinne kallioon. Kattokaa kukaan, jos et paljon meillä on matkaa. Paljon. Mä vaan mietin, että toivotaan, että toi Jussi jäänyt peliin, koska... Hyvät sä hyvä spuunin vaan sen. On se pelissä se mun pallo. No, ehkä. Ehvi. Joo, lähdenkö mä urheilemaan spuunin vaan? Lähet, lähet. Joo, hyvät spuunin. Mä oon 98% varma, että se on pelissä se mun pallo. Kyllä. Onon. They've done studies, you know. 60% of the time it works every time. On wow. Terve. On se. Mr. Club. Machine! Kyllä. Ei ollut kaukana kriisistä. Ei ollut. Ei ollut. Kova. Ihana lyönti. Kyllä. Niin kuin sanoin, niin löin tahallaan sen avauksen päin. Helvetti, että saadaan huumoria. No pari par vitosta niin sössittiin, kun ei saatu niihin birdejä. Kyllä tämmöisissä kisoissa vaan niin pitää pystyä hyödyntämään kaikki mahdolliset paikat. Tässä on hyökkäysväyliä. Meillä tulee loppuun tuolla vielä ainakin 2 par vitosta. Ja nänä. Toihan aika hyvä toi juopallo itse. Todella hyvä. On aika makea. Ei se olisi paljon pitempi tarvinnut olla. Sitte Tilni oltais tanssilottu. Po dance golf. Joo. Se on 11 metriä lipusta. Joo. Nyt ei taida olla ihan lokki tossa. Ei oo. Kotka. Ei. Haukka. Onko toi pojat eagle? Onko meillä nyt eagle tulossa? Oh. Kyllä se vähän niinku tuossa huuteli meille silleen, että... Eagle tai mahdollisesti eagle kot, eli siili. Nyt mä en jätä kesken tätä. Onni pojat! Laitetaan eaglepönttö. Onpa hyvä chip. Vähän kova. Joo, jää vielä putattavaa. Saa laittaa lähemmäs. Onpa hieno. Onpa hieno. Mykkä Petre! Wow. Me ehkä birdie paikka saada. Kyllä on hyvä birdie paikka. Hieno lyönti. Elää. Leikkasi. Layer out. Onko toi niinku merkillä, onko toi merkattu tää mun pallo niinku tohon merkkiin? Oo. Oli hyvä yritys. Oli hyvä. Onko se mun vuoro tähän birdie? Tee birdie. Joo. Sit. Otat sä Pessi lipu. Got it. Ja Juha Vat Valvio. Birdie putti pönttöön. Jei! Ja sieltä on birdie number 3 meidän joukkueelle. Come on. Muodollinen birdie. Hei. Sieltä. Sieltä. Birdie hommia. Kamma bra! Mikä oli kamma bra? Kamma bra! Kamma bra! Ai Jeesus, on hienoa! Birdille tarvitaan vähän vitamiinia ja energiaa, niin otetaan, korkataan birdille yksi vitamiinille. Tää on tässä merenrannassa hieno kenttä. Lähes jokainen väylä on todella kaunis. Ei voi kyllä muuta sanoa kuin hattua nostaa. Eikö se silleen kulmentulas? 1300-luvulla rakennettu toi Kastelholm. Perustukset on tehty 700-luvulla. Herranjes. On se siinä jonkun aikaa. Jonkun aikaa. Aattele silloin, no, kuinka hienon golfkentän viereen on tommonen linna rakennettu. On kyllä upeita. Silloin on aika rauhassa saanut täällä pelata. Kyllä. 118. Olisiko se 8 raun? Ja taas on närmaste hollee. Närmaste hoolen, joo, holle. Ei jää ihan lei peuroja siellä. Palloja eti. 2 löyty. Ei oo kyllä närmaste hool, mutta on bunkkerissa. Oli huono osuma. Oli huono lyönti.
Voisi olla. Hyvän näköinen. Hyvä pomppu nyt siitä. Kyllä. Dead come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Uhuhu, Jussi! Vamos! Vamos! Mitä sä löit tohon? Mä löin rautakasi. Ok. Ihan käreesti. Liikkoa tuo. Ei tuu kentälle. Tai siis kentälle tulee, mutta... Vielä on Juho jäljellä. Ei, ei tällä kertaa. Mä nyt tinttää rauta ysmäsen tonne. Anna mennä ihan reipasysi. Juu. Ole mailla. Kyllä. Kamaju. Hyvä veto. Hyvä veto, pojat. Jussi on lähempänä. Tai helpompi. Ei kai. Tässä on vähemmän breikkiä. Siinä on ihan hullu. Käytetään se Jussin, jos vaan voidaan. Niin joo, aivan kun se onhan niitä avauksia. Niin. Kyllä. Täällä mennään. Paljonko oli närmästä hol? 96 senttiä. Se on aika paljon lähempänä kuin tää mun. Miten sä sanoit, Juha? Miten sä oot tän lukenut? No, snadi ylämäki ja joo. Vasen sisäreuna. Joo. Voi olla myös vasen ulkoreuna, mutta... Tää on vasen sisäreuna ja vasen ulkoreuna. Jengi puhuu taas ruokasuussa. Eikö syö? Jengi... Syödään ruokasuussa. Käsittämätöntä. Minkälaisia tapoja? Siis että sun mielestä se kääntyy näin? Juu, kääntyy ja väkisinkin kääntyy. Okei. Okay. Korkeampi, greenin korkeampi paikka on vasemman puolella. Joo, siis täältä. Vasemman kautta, joo joo. Ei. Miten se? Oliko se suora? No oli, mutta se vähän lähti pomppiin. Paari on tehty. Eli se on se vasen sisäreuna kuitenkin. Pas äkkiä näitä putta. Kyllä ehkä vähän huono luotto teihin, kun tulin tänne. Voinut pysyä vaan tuolla kameralla. Tai ylipäätään, että otit putterin mukaan. Niin. Säkki. Sellaista, ää, sellaista, sellaista birdien sadetta. On, on, on. Ihanaa leijonat, ihanaa. Ai. Onhan täällä birdi väylä. Nyt tuo oli tavallaan ihan hyvä, koska Pessi on kuitenkin niin kuin entinen leijona, niin tuo ihanaa leijonat biisi. Leaderin. Kyllä. Ja tommosista avauksista on kiva laittaa. Come on. Joo, hyvä jätkät. Come on, Pessi. Aja, aja, aja. Johoho, poistuu. Kyllä! Die Herr Bolle is spel! Hieno Juha. Kiitos! Come on! Hieno veto. Come on! Aivan loistava. Kiitos. Kiitos. 240 metriä ylämäkeen vasta tulee. Mr. D.O.D. Painava stingeri. The Blosser. Ei. Aja. Ole. Aja. Onneksi siihenkin up and down saatiin sitten. Eikä pokia kortti. Hieno veto. On menopallo. Aja. Hyvä oli. Eka mittapuntti tohon noin. Lähellä yksi birdipaikka. Kun laitat kuppiin vaan. Kun... Laita kuppiin vaan. Tässä on niin kuin vaan toi alamäki. Että... Niin. Vaan se oikein se on mun mielestä. Onko näin? Onkaan korkeampi, korkeampi puoli ja vanhempi puoli. Eikä näytäkin, että tippuu se loppu tonne. Joo, loppukreen jälkeen tippuu. Näältä on katso. Jostain tästä se lähtee tippumaan. Näin. No nyt on lypsetty siihen se vittu baari. Hyvä. Miksi samasta reiästä kuin mulla? Vittu, se on hyvä putti, se on hyvä putti, se on hyvä putti! No, baari pojat, hyvä yrkkä! Baari on hyvä, baari on hyvä! Noniin, tervetuloa kolme viimeistä jäljellä. Te osais puhua, kun väsyttää. Aika puhki sitä on. Kolme viimeistä väylää jäljellä. Tilannehan on se, että ei ole kentälle hirveästi kyllä lyöntejä jäänyt. Jonkun verran olisi saattanut olla, että jos olisi uusinut yhden tai kaksi, mutta... Mikäs meillä on tilsu? No hyvä kysymys kuule. -7 ollaan tällä hetkellä ja sija 11 tällä hetkellä. Mutta me ollaan 4 lyöntiä kärjestä. Pari napsua ylöspäin, niin me ollaan top 5:ssä. Kaksi par 5:sta edessä. Kyllä, kyllä. Nyt on tiukat nimittäin. Avausten käyttötilanne on se, että Pessiltä ja multa tarvitaan vielä yhdet. Meillä on 3 väylää jäljellä. Ja viimeinen on par 3. Viimeinen on par 3, että siihen nyt olisi niinku
minä tai Pessi, ja sitten viimeisellä saadaan kaikki käyttöön. Tässähän lippu on ihan takana, siellä on se semmonen greeni, missä se laakso siinä välissä. Ja vastatuuli. Vastatuuleen mennään. Kolme päälle, yksi alle. Näin. Saa suorittaa. Ja täydellinen drive. On hieno. On ihan vitun hyvä. Anteeksi, on hieno veto. Hyvä Pessi. Just meni ton B:n yli. Vähän korkealle se lähti. Se on superpaikalla. Se on superpaikalla. Joo. Nyt saat Juho lämiä sitten ihan rauhassa. On. No, ei se ihan mennyt siihen linjaan, mutta hyvä veto. Erittäin hyvä. Pelissä sekin. Kyllä. Sillähän me ei pelata kuitenkaan. Jos on käytetty kaikki jo aikaa. Ja niin käytetty. Niin. Käytetty mies. On lyönnit käytetty ja on hyväksi käytetty. Ja mitä kaikki niitä lapsuuden traumaa. Jaha. Eli nyt vaan rohkeasti tuolla. Terve. Aja. Mene! Nyt on muuten sit hyvä, jos menee. Onko vesi? Niin vittu, siellä on toi pensas. Voi olla sen takana. Hyvä veto oli. Aika tommonen, aika rohkea. Sarataanko? Ei ollut konservatiivinen linja. Ei. Miksi ne karkaa nyt oikein? Se lähti mihin sattuu, mutta ei haittaa, koska sitä ei tarvita. Ei. Pessi löi hyvän. Mä löin todennäköisesti liian rohkeen. Joten Pessin pallolla mennään. Erittäin ylpeä täytyy olla siitä, että ollaan edelleen poki free. Nyt lähdetään hyökkään. Paljonko on mittaa? 225. Sehän on ihan tavoiteltava, eikö se on? Eli spoonilla päästävissä. On se tavoiteltavissa, kyllä. Arvatkaa, löytyykö mun pallo? Arvaan, että ei löytynyt. Ei. Jos jotain negatiivista, niin ehkä siihen on tietenkin omilla lyönneillä jonkun verran vaikutusta. Mutta palloja hukkuu niinku ihan. Aina kun raffissa, niin ei löydy. On pitkää heinä. Oho. Se oli sit ihan paskaa vittu. Se on siinä bonus. Out. Player out. Mun pitäisi onnistua tuossa viimeisellä väylällä avauksessa. Sehän kannattaa aina ajatella jo seuraavaa väylää, kun peli on tällä väylällä, mutta America on vähän kieni. Taas oli se, että tuu pois pallolta. En tuu. Lätäkö vittu? Ei kannata. Let's lats. Mulle painasi ihan herkkupalat. Herkkupalat siihen oikein. Joo. Miksi tosta ei voi tulla pois tosta pallosta? Joo, pallo pelissä siellä oikein hyvällä paikalla. Vähän oli paksu. Kato, se pomppii tuolta sisään väylälle päin. No. Hyvä oli. Hyvä Jussi. Juho voi vetää paineettomassa tilassa. Kyllä. Jälleen paineet kerran. Paineet on purettu. Oh. Oli mielenkiintoinen yö. Tanssiorkesteri Juho Manninen ja paineet on tila. Vitsua. Menisin katsomaan. Maksaisin jopa lipusta. Kyllä. Mä painan paineettoman pallon tuonne greenille. Vittu kun tulee hyvä! Ja nyt kun tulee hyvä. Joo. Aivan maaginen. Mitä tahansa tulee, niin siis sulla meni veet silmiin, saatana. Ei ole liikuttu vaan. Liikuttu. Siis kesken lyönni. Ei ollut ekaa kerta. Mutta tosta tuli oikeesti aika hyvää tosta Juho. Me nähdään Jussi tekee birdie. Kyllä. Missä se? Oi. Onpa nätti. Hieno paikka Juholta. Todellakin. Sehän oli ihan maalattu lyönti. Aivan todella hyvä. Tää yrittää saa seuraavankin lyöntiin silmiin veet, niin 46 metriä. Kolmitaso greeni siinä. Jännä greeni, tämmönen half pipe tässä välissä. Ja lippu tietysti aivan takana. 46. Kumman lyönnin löis? Vois mennä kyllä toi niinku korkeekin tonne. No niin. Tulisiko sit hyvä? Ei, kun liian korkee lähti. Vähän lyhyt, mutta ihan hyvä. Käyn merkkaa tuolla. No lähti liian korkeen. Joo. Sori. Sulla oli vähän matala se puolestaan sitten. Vittu. Nyt Juho jotain siltä väliltä. No mä voin nyt laittaa. Mikä toi oli toi lyönti? Mitä seko? Aivan liian lyhyt Juho. No niin Jussi. Aivan liian lyhyt. Show us how it's done. 40 metriä, niin sä lyöt 20 metriä sen lyön. Tommonen. No niin, anna mennä vaan. Siellä Pessillä on ihan hyvällä paikkaa, ettei oo niinku mitään paineita. Joo, ei oo paineita. Ja sieltä tulee hyvä. Come on! Come on! Hyvä Jussi! Woo! Hyvä Jussi! Yes. Sieltä jälleen kerran vittu. Takapihan treenit tuottaa tulos. Kyllä. Tuu Jussi säkittä. Okei. Niinku vähän breikkaisi. Pieni yläne. Yläne ja
vasen oikein. Niin. Laita virkku sisään. Tippu sinne! Ei! Okei, vitonen tehty. Ei. Oh. Niin. Älä anna reikää pois. Se menee, se on sen vasen kyllä sisäreun. Se on suora. Se on niin, keskelle niin kulhoa. Meinaas sulla röyhtäisin, mut kääsin pieruksi. Tuuka Juho puttaa, ei joudu. Pessi puttaa siis. Petti Nardi laulaa sen. Mistä te puttaatte? Puttaa tähän niinku, tänne näin. Juu, juu. Tähän näin. Kyllä. Ihan vaan. Vähän tuuloon. Näin! Naiset ja herrat! Näin se tehdään. Juho! Hirvi Manninen! Ja paineeton tila. Kyllä. Ei ollut yhtään paineita tossa. Ai että oli tärkeä birjeri siihen. Erittäin hieno. Erittäin nätti birjeri. Ollaan targetissa. Ja nyt sitten heti. Mä voisin avata ekaa ja jos se onnistuu, niin ei teidän tarvii edes avata. Eiks niin? Joo. Koska kyllähän me halutaan väkisinkin käyttää siellä tai seuraavalle. Siis tarkoitit varmaan, että kun se onnistuu. Niin, kyllähän se onnistuu. Kyllä on ollut hyviä suorituksia tänään. 469 metriä. Joukkueemme siirtyi -8 tulokseen, mikä tarkoittaa tulostaululla, että 11. Viisi lyöntiä kärkkiä. Monta pöröä me on tehty? 1, 2, 3, 4, 5 pöröä. 5 pöröä ihan. Kaksi väylää pelaamatta ja kärkeen on matkaa. Ei varmaan ihan voittokahinoihin, mutta lähelle. Mä tajusin tosiaan, että jos mä en nyt onnistu tässä, niin se pitää mun lyössä. Par kolmonen. Niin. Juho Manninen ja paineeton tila. Kyllä. No mä linttaan tonne nyt. Näin! Jos mä en onnistu. Ei, älä mene veteen. On kentällä, ainakin tuli alas. Onko? Lyödäänkö palloa? Lyökää nyt varalta sinne, koska jos se on vesi, niin vedestähän on huono lyö. Sitten seuraava lyönti. Niin, tää on vähän vaikea. Se on ainakin. Kyllä. Oli hyvä veto. Viivan jäätävä. Tosiaan. Mutta toivotaan, että Juho pallo on pelissä. On se pelissä. Mä oon aika sata varma. Hienoo. Jussi, sun ei tarvi lyö nyt. Vai haluatko sä välttämättä? No ei, mennään nyt ilman. Koska siis Juha löi aivan superhyvä peli. Joo. Mutta mehän mennään sun drivel, Juha. Joo. Se olisi nätti, kun jäisi siihen par kolmoselle sit pakko. Juho avaria, joku löi holari siihen. Ei se Juholla voi, ei voi olla vedessä. Tuli tota puuta kohti tonne ja se tuli kentällä alas kyllä. Mä näin ainakin kaksi pomppua, että on se pelissä. Täällä. Siinähän se myllyttää. Ei se kovin kauas jäänyt tosta vedestä. Oli pitkä siivu. Tarpeeksi. Vilken affäri här? Mikä siellä oli reissu? Aika paljon. Ei me niinku olla ikinä pääsemässä. Eiku niin, tää on parviksi. On hyvä. Juokse villi lapsi. No Juhan. Saatana, kun kolahti näpeillä. Vähän oli paineita tuolla boksissa. Nimittäin ei ole helppo se seuraava par kolmonen. Olisi ollut vähän kusinen siinä lähteä ainoana lyön. Mä Juho. Kyllä. Erittäin hyvä. Hyvin. Päästään vetsillä leikkiin seuraavana. Kuulosti hyvältä. Oikeillehan se kyllä meni, mutta vähän fadetta. And you see. Wow, sitä lyötiin. Ei voimalla. No, mutta tämmöstä sattuu. Ei haitanut onneksi. Ei haita. 77 metriä. Niinku pelaa seisei. Seisei. Nyt laitetaan sitten pojat lähelle lippua paljon. Mulla on mailla tähän. Mulla on kans. Alkaa olla aika puhki. Joo. Kyllä tässä niinku kaipaa joku pienen vastuuntajan. Kun kaikki saa antaa, niin silloin ei oo hirveesti jäljellä. Mikä maku on jäänyt Slotsmanista? No, aika hyvä oli toi Fatseri Crunchi tossa viimeisimpänä. Ei erittäin hyvä. Ollut kyllä niinku tosi makeita väyliä. Ja loistavassa kunnossa vielä tähän aikaan vuodesta. Greenit, erinomaisia. Mahtavaa ollut puttaa. Oh.
väylät tietenkin vähän märkiä, niin. Sata yöllä satanut vettä, mutta kaikki ei voi aina saada. Ei voi, ei kyllä voi. Tämä on niin kuin enemmän kuin hyvä. Ja lokakuun puoliväli ja tämmöiset kieli. Ihan mielipuolista. Syysgolfi. Juho! Paljonko greeniä? 2 metriä! No, 2 metriä. Niin. Se on enemmän kuin metri. Oh. Mutta siis backspinillähän siihen voi laittaa kans. Lenni. Oi vittu. Yritin vähän liikaa nyt. Joo. Tää pitäis olla kyllä ihan money shot. Ja sinne vasuuriin. Joo, tulee hyvin hyvä sieltä, Fade. On. Vähän pitkä ehkä. Mutta. Nice. Se on niin crazy taas. Meillä on pallo pelissä. Lipun paikka. No tossa just katsoin tuloslistaa, niin kärkijengi tehnyt kakkoset eteenpäin 6 birkkuu putkeen. Että kyllä. Ei ne niin vaikeita lipun paikat sitten kuitenkaan ole. Niin. No, näköjään. No ei mitään, me on pelattu helvetin hyvin. Ei me voi sille mitään, jos jotkut pelaa niinku superhyvin. Sepä se. Paljon se matka oli? 6-7. Raymond Bork. Kyllä. Paul Coffey, vastatuule. Tarvitaan nyt nämä kaikki kaikki spinnit. Erittäin tärkeä. Se voi olla ne pari senttiä sieltä kaivetaan backspinniin. Mm. Katsoppa, kun tuolla kamera kaatuu. Backspinnihän se tarvii. 77. Vittu. Ai vitsi, kun on vähän tuolla pitkä vinossa. On. Onko pitkä? On. Mut se voi tulla sieltä. Joo, joo. Voi olla muuten ihan saatana hyvä. Bunkkeri. Vida! Mikä oli, Jussi? Mitä sanoit? Vida lokaa! Kuo vaadis! Mihin menet pallo? Elokuviin. Mikä siellä pyörii? Kuo vaadis. Mitä se tarkoittaa? Minne menet? Elokuviin. Kyllä. Siinähän kaksi aika hyviä, hei. Kumpi siinä on lähempänä? No mitäpä lottoot? Eli mitä meillä on tommonen 5-metrinen? Ei jo 5 metriä. Birdie-putti. Ehkä 3. Ja Pessi laittaa pallon pentti. Go in the sack. Oi! Mennä säkkiin. Ei ollut paha. Heitti tässä puolessa välissä. Ei vähän oikein. Is it time? Vaari tehty. J Valvio. Musta menee tuossa. Upottaa. No sieltä se ei sit käytänyt mihinkään. Miksei mennyt? Vaseen sisäreuna. Oisko se, Juho? Puttaa Juho suoraan kuppiin kohti. Mähän laitoin äskenkin sisään, niin eikä se nytkään voi ohi mennä. No ei pitäis. Noin. Sieltä se tulee. Ei se tule. Vittu, eihän tule. Kääntyykö mulla noin paljon? Ei. Täällä ei hyvää putti, mutta ei se perkele kupa. Käänny. Ei vittu. Miksi se ei sitten? Mä en tajuu vittu. Tossa on joku yksi kohta, mikä kääntää kyllä sen pallon. Ja sitten jos se ei mene just siitä, niin sitten se ei käänny. Perseen posket. Siinä meni meidän voittotaistelun viimeinenkin. Joo. Ei tykätty niistä puteista, ei. Tuu nyt itse kertoo tänne vittu. Vafani me tehdään linjen. Joo, on meillä vielä viimeisellä väylällä. Närmaste hall. Närmaste hall, närmaste hall. Kaunis on väylä. 140 nenä tuuli. Ei helppo. Onko se niin, että meidän joukkue ei hirveästi näihin lähemmäs lippuukilpailuihin osallistunut tänään? No, siinä yhdellä lyötiin aika hyvin, mutta ei vielä. Siinä oli kuitenkin 94 senttiä joku. Niin hyvin. Se oli aika lähellä se. Jussihan oli hyvin lähellä siinä ja Juhokin oli siinä yhdellä. Niin. Mutta ei niin kuin lähelläkään riittävä. Ei. Tämä on aika pitkä matka. Lykkä tie! Tärättäis vaan kuppiin se suoraan, niin ei tarvitse arpoa, että onko se lähempänä okay vai ei. Asia kunnossa. Onks hyvä? Ei aavistustakaan missään. Vasemmalla. Bunkkeri. Lipun tasa on bonus. Sinne päät. Oudholonen osuma, mutta mulla oli 6 kädessä. Ja millä sä löit? 6. Ei niin, hyvää päivää. Tuli tuo puuska suoraan, eikä just kun olin lyömässä. Niin. Sitten siihen tiedätkö vastareaktion, että nyt vajaa niin paljon kuin lähtee, niin paletti aivan sekaisin. Onneksi en löynyt itteeni tuolla maailmalla. Sekin olisi voinut olla maailmalla. In the left. In the way left.
Onko way left? On silleen, into deep ei left. Okei, okay, vittu mä sanoin, että mä oon huono tänään. Come on, J-man. Paineettomassa tilassa parhaimmillaan. Tässä on sulle rauta kutona. No niin. Jaaha. Eli greenillä ei oo ketään vai? Siellä on tilaa. No, tämähän vähän niinku sama tilanne kuin mitä... Come on! Kärkkäri ei mene millään perään. Se on aivan lipun. Kyllä! Vamo! Hyvä Jay! En sanonut sitä, että se osui huonosti. Se meni täydellinen. Kyllä. Miten on? Tullaanko huomenna painaa autokierros vielä aamulla? Kyllä kiinnostas varmaan. Ainakin niin kuin tällä hetkellä vielä kiinnostaa. Jussilta. Kysypä Jussilta. Jussi! Yes. Haluatko vielä lähteä pelaamaan huomenna aamulla? No haluan. No niin, asia kunnossa. Kuvaamme Jussi on tähän mennessä pelannut 120 kierrosta Suomessa. On nälkä. Tätä minä tarkoitin. Mitä minä sanoin? Vettähän se vaan oli. Joo, ei siitä nyt ihan gimme birdi oo, mutta... J-man oikea oppinen lipu alapuolelle vielä. Joo, ylämäki putti. Joo, kun tekee tämän, kato, ei oo ekaa kertaa täällä. Ei oo, eikä vikaa. Katoppa tätä, Juho. Vastataanko puhelu? Haloja. Miten tajusit tänne tuotani Ahvenanmaalle soittaa? 61 senttiä. Ei paha. Kive lähtenyt golf. Mitä? Missä sä oot nyt? Meillä on Kime täällä tämmönen maailmanmestari. Moro! Se ei tee. Kama! Me ollaan, mitäs me ollaan, 6 alle? Me ollaan 6 tai 7 alle. 4 alle ja 2,5 promillea. Miten noin pensselit? En mä pysty kattoo sua nauramatta. Meillä on Mirkku Putti tässä oottelemassa. On se oikein. Meneekö pönttöön? Ei mitään toi. Ei se kaukana ollut. Oli vähän kova. Vähän kova. Kato, se tulee takas tuolta. Kato. Noni. Valutaan. Ei mitään. Kiva kun soitit. Moi. Moi. Oli vähän kova se putti. Reilulla saatolla ja naulaa sen sieltä ohi vasemmalta. Kato, sekin tulee. Kato. Kato. Herranjestas. Aivan loistava. Baari pöntössä. On hyvä baari. Yes. Sä voit oikeesti sen vetää tänne ja valuttaa sen takas reikä. Saat laittaa myös suoraan reikä. Kattokaa, kattokaa nyt, kattokaa nyt! Pussi tärtsille! Oli lähellä, mutta ei sikaria. Se on vähän niin lähellä, mutta niin kaukana niin kuin tää koko meidän päivä. Oo, oo. Kato, kato. Keskelle kovaa ja kato! Ei vittu! Kato, tulee, tulee, tulee! Kato. Mitä siitä? Kiitos. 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 Kiitoksia. Olipa mukavaa. Kyllä. Kiitos ja kiitos. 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 Tämäkin jakso alkaa olla siinä kohtaa, että loppu on saapunut. Ikävästi ilmeisesti nyt kävi taas niin, että ei voitettu, mutta helvetin hyvin pelatti Poki Free ja se oli tähän kenttään ja takatiiltä tähän tuuleen. Erittäin kova suoritus. Siitä kyllä kaikille isot props. Tekikö kaikki virkkuja? Teki. No ainakin, no joo. Siis kaikki putti. Kyllä varmaan. Kyllä joo. Varmaan joku. Joo, kyllä, kyllä. Oli joo. Paljon hyvää. Oli, oli ja ehdottomasti kiitokset tapahtuman järjestäjille. Viking Line, Åland Golf Clubi. Kiitos Hotelli Pommer, että ollaan saatu nukkua niillä lakanoissa. Erittäin hyvä paikka, suosittelemme siellä. Oli hyvä ravintolakin siinä. Sitten myöskin X-Bille kiitos autolainasta. Ja kiitos katsojille. Tilatkaa sitä kanavaa. Ja kiitos Pessille, hienosti stuntattu. Todella. Kiitos paljon, oli, kiitos, kyllä, oli kyllä loistavaa päästä mukaan. Kyllä. Maaginen kenttä, tulkaa tänne Ahvenanmaalle pelaa. Tämä on ihan uskomaton paikka. Täällä on hieno pro-shoppi, siellä on paljon hyvää. Muun muassa pro-shopin pitäjä Andy. On, sanotaan näin. Että näkemisen arvoinen, tutustumisen arvoinen kaveri. Andy, thank you, you're a great guy. Yes. Thanks. Ja totta kai vielä loppukiitokset Travis Matthew, Nokko, Vitamin Bell ja Wilsonille. Hei. Tuo akku loppuu. Pistikää siihen. Siihen niin. Ja nyt me lähdetään saunaan juomaan pari kaljaa. Ja huomenna Slotsbaan. Yes! Eikö Kungsbaan? Toi oli half and half and half. Half. Ei, hyvin täällä pelattiin. Palkintojen jako alkamassa. Ei tainu vaan meillä riittää. Mut ihan uskomattoman hieno keli ollut.
sininen taivas koko päivän.